Että aika haastavalta. Eipä oikeastaan. Olenhan sentään insinööri. Nyt niinkö ottaa tota pari askelta taaksepäin. Joo. Se oli eka erä. Ai saatana, eikä mulla mennyt jo. Niinku tuossa päävirrat on pelkästään, vai missä teillä on? Siinä. Nyt on päävirta kytketty. Mutta niinku, onko se vielä joku katkaisijan takana tai? Ei. Ei tietenkään. Suoraan vaan jännittet vahvistelut. Ei oo sulaketta. Ei oo sulaketta. Tulee se kiire ruveta irrottamaan, jos tässä tapahtuu jotain hassua. Mitä sehän pitäisi olla 4 sulakepessää? Niin ja kyllähän tuo niinku vahvistimesta lähtee muuta kuin repäsee. Niin lähtee, se lähtee itse ihan oikeasti niin, että vaan repäsee. Ja kun ei ole korjaa, ei ole kytketty millään, niin eihän se haittaa, vaikka virtapiho tippuisi tuonne tonne maahan. Niin on, mutta tuossa osasysteemissä on joku. Niin jos tässä jotenkin onnistuu tiputtamaan plussat maihin, niin kyllä sekin punaa lyö. Noni. No et helvetti voinut löytää no, hylsyjä. Arvaa löytääkö tuota sun tallista mitään, vitun räikkä. Kaikki on. Täydellinen. Se voi olla mahdollista. Ei nämä ole kumpikaan oikein. Se on varmaan 14. 14 ja tämä on sitten varmaan, onko se 16? Mitään prottivalosta tai mistään, jos kun meillä on tuo saatana pyyhyt tuolla. Niin joo, mutta... Näkkiä se, jos tämä syttyy palaamaan. Niin. Sitten se liekkiledi palaamaan. No niin. Sitten vaan. Vitsikos vetoo koukko. Haha! Kato vaan. Mm. Ei kannattanut leikata. Se on ainakin jarruvarjo. Niin onkin. Jättää ton perran, kun lähtee kissoihin. Eh. Kaikki luulee, että se on joku vitu superturpa. Nyt siihen tarvitsisi jättää ääni lähettä. Pappoakin saama. Koitas. Ei puhuu se pohjoja. Ilma-antenne. Mm. Eikö sen pitäisi? Tuossa on tuolla valo päällä kyllä. No. Miksi se ei liiku? Onko se kytkentä kunnossa? No joku tässä nyt kussee. Nopea alpinen. Sitten paina sitä rekkiä play-nappiin, niin se lähtee skulaamaan. Niin menee pausalle. Niin. Ei ollut rekpainiketta, niin. Putkien mittominen ja tiivistyshommia ja vahvisti johonkin kotelo pohjaan kiinni. Ei tässä paljon ole. Hey end. Sukses! Loputon varmistelua. Hirviän näköistä saumaa. Tää on niinku Weld Ultimate Turn Off.
Aivan lenkkana. Mä sanoisin niin, että pannaan kierretanko tuota keskeltä ylös näin. Kaksi kappaletta. Joo. No ainakin sitä tuli valkoinen. Hyvästä mä en tiedä. Todennäköisesti ei ole hyvä, mutta... Onko sitä maalia vielä jäljellä? Toinen purkki. Sekin meni tyhjäksi tuo. Niin. Ihanteelliset maalausolosuhteet. No. Keskellä nurmikkoa suoraan auringonpaisteensa. Siis se jää piiloon. Pitäisikö se saada kerralla tuohon? Aika paljon laitoin tuota liimaa, että jos se piisaa, ettei tarvitse toiselle puolelle laittaa ollenkaan. Siellä menossa vähän virnoa. Tää lähde liimaa ollenkaan. No on. Ei oo. Mä tartukkaan. Tarttuu tuo paha avisten kiinni siihen. Niin. Sitten ihan maatumus olisi. Excellent. Party time. Excellent. Tekevät tämän mattopuukalla sen. Kuulostaisi kyllä aika luksukselta tähän hetkeen. No, sille ei ole sinänsä... Onneksi sinulla on terävät sakset. Niin. Kyllä se tähän kykeneekin. Kyllä. Siitä tuli ihan siistiä. Siitä reunasta. Tuosta. Onko se tässä päällä? On. Onko se ne mikkikin? Mikissä palaa punainen valo, onko se hyvä? Se on tässä tapauksessa ihan suotava. Kelpaa mulle. Toinenkin. No niin. Sitten ne hyvät sakset ja katkaiset ylimääräisen poistosta. Tää mä löydän. Kyllä menee fassokotelon rakennus aivan nextille levelille, kun lauan pakkeleen ruuvilla, kun on vähän reikin. Tää ei
ei oo eka kerta, kun mä teen. Ai jää. Okei. Ei näin vielä läpi. Levoita. No. Mutta kannas peittää jonkin verran. Niin on jo. Parempi vähän löysä kuin tiukka. Niin. Tuolla on varmaan aika herkkä menneen poikki nyt tuo levy, että saa olla aika tarkkana. Joo, sitä mä osaan just huolehdin itsekin. No. Nice baby. Onko justiis? Äkkisellä näyttäis aika hyvältä. Näyttää aika hyvältä. Tänään saat paljon aikaiseksi. On, nyt on edistynyt valtavasti. Akkukiinike on siellä nyt paikallaan ja siihen sitten on tommoset liinat hankittu ja ne akut pyssyykin paikallaan. Verhoilu koteloon. Kotelo on maalissa tuolta sisältä asti. Ai että jee että. Ihan siisti kaikki pikkufiksailuja tuolla. Kippis sille. Kyllä.